Joo. Niin, nää on. Miten se menee täällä? Miten se menee? Otat kuvaa. Kissastako? Niin. Mulla on sinun laherkki. Nyt se tykkää olla näköjään kuvaa, sieltä tuli sun jalakoon pyörimään. Eikö tykkää ruokakupille jotain ihan luo? No häiru, päättäkää mä pyörimään. No. Kato, pieni kieli pyöri. Mä oot kyllä ja kyllä mutta jännä tuo kissa. Niin. On, väkkyrä pyörii. Väkkyrä pyörii. Jään. Jään. No, että olisit niin hyvä, että sä vaan joo, joka tautta. Niin mä sinä lankata sitä. Sitten ei voi jalata ja auta vielä, niin kuin tunne, niin on niin. Joo. Jännä niin. Kissa. Niin. Ruokaa se jännä pyytää. Näkikö Ari mitään yöllä mitään unta, kun sä nukui? Nauru. Näkikö? Nauru. Mau. Mau. No niin. Järjestely jatkuu. Nauru. Mau. Mau. Is he in trouble? What a Mau. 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 On siinä syötävää. Älä nyt turha näissä ovenpihä tykkäitä kerjää sitä. Njau. Mauru. Mauru. Sitten kun sä kupissa on ruokaa, niin sä kerjää ruokaa, kun ruokaa on sinulle. On ruokaa. Niin.